Hello YouTube! Täällä on viime tiistaina asennettu ontelolaatat paikalleen ja täällä on nyt tällä viikolla käynnistetty meidän viimeisen kerroksen eli kakkoskerroksen runkourakkaa. Mä käynnistän tästä nyt viimeisen osan tästä meidän runkourakasta, eli katsotaan miten tämä meidän runko valmistuu ja mitä vaiheita tuohon meidän kakkoskerrokseen liittyen oikein vastaan tulee. Tervetuloa uuden raksa-aiheisen videon pariin. Viimeisin raksavideo tosiaan päättyi siihen, että nuo ontelolaatat tuli paikalleen ja täällä on nyt laitettu telineitä niin, että tonne ylös pääsee kipuamaan. Ontelolaatat on juotettu paikalleen, eli betonivalut tehty. Ja seuraavaksi lähtee sitten oikeasti nuo meidän harkkokerrokset tonne viimeiseen kerrokseen nouseen ylöspäin. Siinä on nyt tilanne ennen kuin meidän viimeinen kerros lähtee tuolta ylöspäin korkeutta nousemaan. Vaikea hahmottaa kuinka korkealle se vielä tulee, mutta kyllä siinä aika paljon vielä korkeutta tulee. Varsinkin päätyihin, koska meille tommonen korkea harja tulee niin kuin naapureillakin. Viime videolla mä näytin myös, että nämä meidän portaat täältä kellarista ykköskerrokseen on asennettu paikalleen. Niitä ei päässyt silloin vielä käveleen. Mutta täältä on nyt telineet otettu pois ja ne aika lailla paikallaan on. Nämä portaat on myös viime viikon valussa valettu paikalleen. Eli täällä oli tämmöisiä kiinnikekohtia, millä ne tuli kiinni. Ne on täytetty ja sitten näitä tämmöisiä koloja, mistä ne on nostettu paikalleen, niin nekin on täytetty. Eli nyt meillä on niinku tasasta pintaa, ettei ole semmoisia koloja enää näissä portaissa. En ole käynyt tällä viikolla maanantain aamupalaverin jälkeen ollenkaan työmaalla ja wow, täällä hahmottuu jo meidän toinen kerros. Siellä näkyy meidän yläikkunoiden aukkoja. Harkkoja on laitettu jo 8 kerrosta tonne meidän toiseen kerrokseen. Tässä näkyy nyt hyvin, eli tuossa meidän olohuoneen ikkunoiden yläpuolella on tuommoiset 2 pientä ikkunaa. Ne jää meidän tuohon korkeaseen tilaan, joka on aukkona ylös asti. Eli siihen ei niitä ontelolaattoja tullut paikalleen. Ja tuolla sivussa näkyy meidän päämakuuhuoneen ikkunat, miten ne on alkanut hahmottua. Ja ikkuna-aukot. Mä kiipesin myös tänne meidän yläkertaan näille työmaatelineille ja täällä näyttää kyllä hyvältä. Täällä on niinku ulkopuolelle harkkaa laitettu paljon, sitten on toi sisäkierto vielä laittamatta. Siinä on tosiaan meidän iso päämakuuhuoneen ikkuna-aukko. Mun edessään muutenkin tähän jää sitten päämakuuhuoneen tila. Ja mä seison nyt tässä meidän aukossa, mikä jää avonaiseksi tonne alakertaan. Joten tossa ne on ikkunat, mitkä tosta ulkoa korkealla näkyy. Tähän tulee siis tämmönen avonainen tila ja tuossa alla tulisi olemaan sitten meidän ruokapöydän paikka tuolla ykköskerroksessa. Sitten kun tästä jatketaan aukon viereltä, niin tonne päähän tulee meidän työhuone. Eli tuolla on toi ikkuna-aukko, se on työhuoneen ikkuna-aukko. Ja sen vieressä on toinen ikkuna-aukko, joka on sitten yhden makuuhuoneen aukko ikkunalle siis. Eli tonne kulmaan tulee makuuhuone. Sitten tähän jää käytävätila ja tossa onkin meidän kylpyhuoneen paikka. Ja sen kylpyhuoneen vieressä on meidän portaikon paikka, eli siinä toi portaikon ikkuna näkyy. Mikä tuossa alemmassa kerroksessakin on jo hahmottunut. Ja tonne kulmaan jää meidän makuuhuoneen vaatehuone. Semmoinen aika pieni. Tähän tulee se korkea harja, niin se jää semmoiseksi matalaksi tilaksi osittain, niin sinne jää semmoinen pieni vaatehuonetila. Tähän tää meidän viimeinenkin kerros sitten rakentuu. Ei kyllä oikeesti mene enää kauaa, kun nämä on paikallaan, nämä kaikki harkot. Ja kattotuoleja aletaan laittaa, koska nämä ulkoreunathan meillä tosta ei kauheasti nousekaan. Sillä tosiaan sitä matalaa tilaa meille tulee jonkin verran. Laudat vastakkain, me saadaan siihen se seinän paikka, tiedätkö?
Siinä on tilanne tänään. Ensi viikon maanantaina tulee kattotuolit ja niitä aletaan asentaa, joten muuttuu aika paljon ensi viikon aikana tämän talon ulkonäkö. Siinä on kunnon kirkko meillä. Miltä näyttää, Riku? Viimeisen pian. Tultiin käymään työmaalla. Täällä on laitettu kattotuolit paikalleen. Viime viikolla ne nostettiin tonne ylös ja nyt niitä on sitten asennettu. Ei näytä enää ihan rauniokirkolta tämä rakennelma. Mutta hyvältä näyttää kyllä. Siellä näkyy, että ne on kaikki paikallaan. Ja täällä on jopa pressutettu meidän autotallin ja autokatoksen katot, koska ne on nyt sitä vaille valmiita, että niihin tulee seuraavaksi huovat. Ja toi teräsrakentaa niinku räystäät ja muut, niin meillä on autotalli aika hyvässä jamassa kanssa. Riku lähti tonne kiipeen just yläkertaan kattoon, miltä kattotuolit näyttää. Mennään mekin kattoon. Siellä on. Vielä näkyy vähän aikaa taivas tuolta katon läpi. Ei enää kauan. Riku täällä mittailee, että kuinka korkea tila tästä tulee. Riku seisoo tällä hetkellä meidän työhuoneessa. Mulla tulee makkari. Ai muutat sä sinne asuu? Ai kun niin sä vaan pelaat siellä. Mutta sun pelikone tulee tuonne kellariin. Hommat hyvin edennyt näiden kattotuolien osalta. Meidän suuntaan ei ole hirveästi tullut kyllä mitään kysymyksiä. Me käytiin tiistaina täällä keskustelemassa meidän ikkunatoimittajan kanssa ikkunoista ja he sai mitattua kaikki aukot, mitä tällä hetkellä pystyy mittaamaan. Ja nyt me ollaan sitten Rikun kanssa edistetty sisäovia, eli ollaan niistä pyydetty tarjouksia ja päädyttiin nyt siihen, että puustamon sisäovet meille tulee. Ja nyt sitten seuraava iso asia meillä on kyllä nyt meidän keittiön jutun edistäminen. Että meillä on, just laittelin viestiä yhteen toiseen paikkaan, mutta me otetaan vielä vähän tarjouksia ja se pitää saada nyt eteenpäin. Mutta työmaalla kaikki kyllä hyvin, että ei ole onneksi hirveästi tullut meidän suuntaan kysymyksiä. Että ollaan saatu sille rauhassa tehdä tätä asiaa, että yllättävän kivuttomasti on nyt kaikki mennyt kyllä. Tuleeko sulla mieleen jotain, mitä me ollaan viime aikoina paljon tehty, tai onko jotain stressinaiheita ollut rakentamisesta, tai mitkä on mietteet nyt? Ei ole tarvinnut kuin töitä tehdä. Niin. Aika vähän on tarvinnut mitään. Niin. Vähän odotellaan, että saadaan vesikatto päälle ja voidaan pitää harjakaiset. Lattian ja ovien tarjouspyyntöjä. Ja Niin, lattiakin materiaali, väri on vielä vähän hakusessa, mutta me tiedetään kyllä, mistä lattia tulee. Ja joo, mutta väri vaan ei ole vielä. Ja sisätöiden, sisämateriaalien valinta. Niin, sitä ollaan nyt tehty. Onhan meillä tässä vielä hommaa, että on meillä semmosia showroom-käyntejäkin vielä buukattavana. Ihan meidän sisäkattoa ajatella, että minkälaista materiaalia siihen laitetaan ja tämmöisiä pieniä juttuja kyllä on vielä aika paljon, mutta jotenkin tuntuu, että tällainen tasaisesti kun niitä edistää, niin ei ole ainakaan vielä tullut sellaista jotenkin paniikkiä tai että olisi liikaa asioita. Että nyt on mennyt aika tasaisesti ja hyvin. Toivotaan, että sama meno jatkuu eikä tule mitään kauhean isoja juttuja vastaan. Täällä on kellarissa laitettu myös aloitettu meidän lattiavaluvalmistelut, eli meidän LV-urakoitsija on käynyt täällä vetämässä meidän putkia paikalle. Meillä on täällä viemärit. Meillä tulee tuohon meidän kurapiste, kuraeteiseen. Sitten meillä menee tonne kodinhoitohuoneeseen putkia, mikä on tuolla. Ja sitten on ihan meidän WC ja pesuhuoneen ja saunan putkia menee täällä ja ne tulee kaikki meidän teknisestä tilasta.
Mutta täällä on nyt näitäkin valmisteluita aloitettu. Nyt eletään huhtikuun ihan loppupuolta, eli toukokuun aikana olisi tarkoitus aloittaa valut sitten täältä kellarikerroksesta. Tarkkaa aikataulua ei vielä tiedetä, mutta täältä nämä kaikki alkaa sitten. Nämä hommat. Täällä on myös meidän kodinhoitohuoneeseen vedetty putki. Täällä oli pientä haastetta, kun ei ihan kaadut ja kaikki riittänyt. Tänne piti tuoda tommonen putkenpää tuolta ylös. En ihan tarkalleen muista, että mikä tää oli. Mutta se joudutaan nyt ottaa huomioon meidän kodinhoitohuoneen suunnittelussa, että se tulee nyt tosta ylös, että sillä joudutaan kotelointi tekemään. Mutta siellä on sitten viemäri ja täytyy katsoa se meidän kiintokalustesuunnitelmiin. Mut hyvä, nääkin hommat on täällä edennyt. Wow. Mitä sä just sanoit? Että sinä et ainakaan meidän autoa tonne talliin saa mahtua. Miten niin en saa? Pitää hommata toinen pienempi auto. Harmi homma. Harmi homma. Kyllä mä nyt saan auton tänne suoraan ajettua. Nyt tää näyttää paljon isommalta tää autotalli, kun tässä on seinät ja katto. Mut jee, meidän autotalli on valmis. Tai siis valmis, mutta täällä on katto valmiina, eli kaikki rakenteet on tehty ja seuraavaksi tulee huovamies laittaa huovat päälle, eli tää on niinku autotalli saadaan kohta katonkin osalta valmiiksi täysin. Mut hyvän kokoinen. Näyttää tosi hyvältä. Tultiin käymään työmaalla. Täällä on laitettu muoveja meidän ikkunoihin. Tuolla näkyy muoveja. Ja sekä tuolla. Meillä on nyt kattohommat kun etenee, niin päätetty laittaa ikkunat muoveihin, että kun ikkunat tulee vasta myöhemmin, niin saadaan tää suojaan. Ja nyt meillä on huopamies laittamassa täällä myös huopia meidän autotallin ja autokatoksen katolle paikalleen. Saadaan autotalle ja katoksen katto valmiiksi. Sitten kun se lämpiää liikaa, niin tulee just jalasta sen pieni ääriviiva ja se hukkuu vuoden päästä täällä. Niin se lämpö kasvattaa sen taas sitten. Täällä on tosiaan autotallin kattoon laitettu huopia, mutta sitten myös tänne autotallin sisäpuolelle laitettu meidän eristelevyjä ja muutenkin viety tätä eteenpäin. Tää sovittiin, että autotalli tehdään pikapuoliin ihan valmiiksi asti. Eli tehdään kaikki katto sisäpuolelta ja seinäpuolet sisältä, että saadaan tästä jossain vaiheessa meillä ihan säilytyskäyttöön. Eli tänne voidaan jotain tavaroita laittaa sitten säilytykseen. Nyt me tultiin tälleen perjantai-iltapäiväpuhteeksi iskeviä meiltä harkkoja, ylimääräisiä harkkoja meidän mökille. Tähän sitten käyttää siellä. Meillä jonkin verran jäi näitä harkkoja, että mitä ei tuohon rakenteeseen tarvinnut tulla. Ja nehän on ihan kaatopaikkakamaa, jos ei niitä itse halua hyödyntää. Niin täällä ne laitetaan nyt sitten matkaan mukaan. Ja täällä nyt näyttää. Viime viikolla tosiaan tuli nämä kattotuolit ja ne on nyt sitten, täällä näkyy vielä ihan taivaskin. Mutta täällä toisella puolella on jo laitettu levyjä paikalleen. Eli alkaa näyttää ihan oikeasti katolta. Siellä on myös näköjään muovia suojana. On eristeitä laitettu tonne reunaan. Joo, tää etenee ihan hyvin täällä. Mutta tää on ollut nyt tässä viime viikkojen agendalla tää katto, eli tähän nyt on aikaa mennyt ja menee vielä. Eli saadaan tää sitten sateelta suojaan koko talo ja niinku tiiviiksi siltä osin, että sitten oli keli mikä tahansa, niin ei vaikuta rakenteisiin.
Me ollaan tässä Rikun kanssa kyllä mietitty, että koska meidän pitää oikein harjakaiset pitää, koska meidän talohan on nyt kyllä harjakorkeudessaan, vaikka tätä kattoa vielä eteenpäin tehdään. Vähän pohdittiin, että otetaanko siihen, että meillä on vesikatto päällä, niin sitten pidetään pienet juhlat. Kyllä ajateltiin, että harjakaisia voidaan pienimuotoisesti ainakin juhlia. Ainakin urakkaporukan kanssa ehkä käydään syömässä. Ja tässä on nyt viime aikoina tosiaan keskitytty tähän kattoon ja me ollaan edistetty paljon kaikkia sisustussuunnitelmia. Meillä on taas ensi viikolla tapaaminen meidän sisustussuunnittelijan kanssa, että tehdään viimeisiä valintoja ja keittiötä me ollaan pyöritelty, mutta ei edelleenkään tiedetä, kuka meille sen toimittaa, koska jotenkin ollaan vieläkin haetaan sitä, että minkälainen se meidän keittiö nyt tulee olemaan. Tähän asti on mennyt kyllä rakentaminen hirveän hyvin. Ei ole tullut mitään isompia muutoksia tai isompia stressitiloja tai mitään. Eli tää on omalla painollaan tietyllä tavalla edennyt. Meidän urakoitsija on kyllä tehnyt tosi hyvää työtä. Että kun saadaan tää katto vielä tehtyä, niin sitten on aika hienolla mallilla ollaan. Tulin käymään myös meidän kellarissa. Täällä on näköjään laitettu eristeitä meidän lattiaan. Ei vielä kaikkea, mutta tätä työtä on aloitettu. Viime kerralla täällä oli tosiaan näitä putkia laitettu ja nämä viemäreiden paikat, mutta nyt on sitten eristettä laitettu. Tässä on ajatuksena, että vähän ajan päästä aloitetaan sitten lattiavalut. Luultavasti tässä toukokuun aikana, joten on hyvä saada nämä eristeet tänne paikalleen, niin sitten pääsee laittamaan kaikki muutkin putkijutut ja LVI-työt. Tänne on myös ilmaantunut muitakin putkia, noita keltaisia putkia ei olla vielä viimeksi paikallaan. Ihan tarkalleen en tiedä mitä putkia ne on, mutta täällä menee näiden eristeiden ympärillä putkee vähän eri suuntaan. Täällä ollaan taas reippaana aamusta menossa työmaalle. Kello on 7.15 ja seuraavana vuorossa sähköpalaveri. Käydään siis tänään vaan muutamia sähköasioita läpi meidän urakoitsijan kanssa. Päätettiin, että tavataan työmaalla. Ei meillä kovin monta asiaa olekaan, mutta onpahan nyt ainakin tsekki. Me ei olla heitä tavattu tässä nyt pitkään aikaan, niin ehkä ihan hyvä heidän kanssaan vähän jutella projektista. Meillä on tänään muutenkin raksapäivä tai siis tämmönen taloprojektipäivä, koska me mennään sitten vielä illalla työpäivän jälkeen meidän vastaavan mestarin kanssa työmaalle ja tehdään tämmönen ensin sisäinen runkokatselmus, eli meidän vastaava mestari haluaa kiertää meidän kanssa meidän rungon läpi ja kaikki sen rakenteet ja muut, jotta hän voi sitten sen jälkeen varata noitten virallisten tahojen kanssa tämän runkokatselmuksen, että sen pystyy kohta meille tekemään, kun runkohan meillä pystyssä on. Joo, eilen käytiin sisustussuunnittelijan kanssa tapaamisessa ja käytiin läpi meidän materiaaleja. Me saatiin vihdoin sovittua meidän lattiamateriaali. Päätettiin myös aika monta muutakin asiaa, eli oli ihan tuottoisa palaveri ja nyt on jotenkin semmonen huojentunut olo, että suunnitelmat on mennyt eteenpäin ja kohta meillä on silleen kaikki suuret linjat päätettynä, ettei tarvitse niitä sen enempää miettiä. Se on nyt sun työpistepaikka. Kellarissa on edennyt nämä lattiavaluvalmistelut. Täällä on tullut putkien ympärille vähän soraa, että ne on oikeassa korkeudessa paikallansa. Tai noillahan ne on köytettynä kaadot oikein noilla oransseilla jutuilla, mutta ne on laitettu.
pieni iltapuhde vielä palaverin jälkeen. Meillä on aika paljon tällaista turhaa puutavaraa täällä, mitä on tai tuossa runkovaiheessa on tarvittu, niin näistä nyt yritetään päästä eroon. Ihan pieni kasa niitä on kyllä täällä. Ollaan taas matkalla työmaalle työpäivän jälkeen. Eilen oltiin siivoamassa lautatavaraa ja nyt mä oon menossa uuden harjaostoksen kanssa työmaalle siivoamaan ylipäätänsä paikkoja. Siellä on jonkin verran tavaraa ympäriinsä ja pitää saada siivottua, että on turvallista toimia. Nyt saatiin vähän siivottua paikkoja puhtaammaksi. Täällä ei ole enää niin paljon roimua, mihin voi kompastella. Otettiin lehtipuhaltimella, koska sitä tavaraa oli niin paljon. Mutta nyt täällä sisällä on aika cleania. Täällä oli paljon rojua ympäriinsä. Nyt on naama ja lippis ja kaikki ihan pölyssä, mutta siivottiin nyt tää ykköskerros. Saatiin täältä kaikki semmonen ylimääräinen tavara, mihin voi kompastella, nika pois. Aika paljon lentää pölyä. Täällä on hirveästi hiekkaa ja kaikkea, että on kyllä aikamoinen, mutta nyt me mennään mittailemaan vielä meidän putkien paikkoja, että me saadaan kuvio, että missä meillä mikäkin putki menee, niin me saadaan sitten taltioitua kaikki, että missä mitäkin on. Riku ottaa mittoja meidän putkien paikoista, että me tiedetään, että tuolta tulee joku korvausilmapaikka ja otetaan mitta tosta ulkoa tulevasta putkesta. Et sitten jos joskus on jotain remontin tarvetta, niin meillä on kuvat sitten näistä kaikista. Siinä on tilanne nyt 12.5. Tällä viikolla laitetaan kattopelit paikalleen. Siellä on jo tämmöiset koolaukset ja sieltä tuleekin. Meillä on tänään taas maanantai-palaveri ja Mikko saapuu paikalle ratsullaan. Mikä toi on? Fordiko toi on? Transit. Fordilla saapuu. Terkkuja täältä editointipöydältä. Mä oon vihdoin saanut itseni taas editoinnin äärelle ja mä oon editoinut teille tätä videota, mitä te just katoitte. Mä huomasin, että mulla on aivan sairas määrä taas materiaalia tästä meidän projektista, koska en ole hetkeen näitä videoita julkaissut. Niin mä päätin, että mä lopetan tämän videon tähän ja mä käynnistän heti perään seuraavan osan tähän meidän raksa-aiheiseen videosarjaan. Kiitos hirveästi, kun oot taas ollut yhden videon parissa ja katsonut tänne asti. Laita kanava seurantaa, jos raksa-aiheinen sisältö kiinnostaa ja me nähdään taas seuraavalla videolla. Heippa!